Hoitoon pääseminen voi olla sattumaa ja diabeetikon täytyy taistella oikeuksistaan. Tällaisia tarinoita kuultiin Eduskuntatalon pikkuparlamentissa. 3 vuotta sitten Silmäklinikalta tuli kirjeellä kotiin aika viikko ennen kesälomaa, että on sitten kesäloman jälkeen sinne lääkärin tutkimuksiin aika. Mä yritin 3 paikkaan soittamalla saada selville, että miksi minulla on tämä aika lähetetty ja mitä mun silmissä on. Mä tiesin itse, että mulla ei oikeastaan muuta syytä voi olla kuin diabetes. Terveyskeskuslääkäri luki mulle sen silmänpohjakuvien lausunnon sieltä tietokoneelta ja totesi, että hän ei ymmärrä tästä mitään, että hän ei tiedä, mikä sun silmissä on. Lopputulos oli se, että sain aivan väärät lääkkeet. Diabeetikoille kuuluvia jalkahoitoja esimerkiksi mulle sanottiin, että kun sulla nyt ei ole tuon pahempia ongelmia, niin ei nyt vielä. Säästöihin törmää esimerkiksi hoitovälinepuolella sillä, että mä oon 10 vuotta sitten toivonut insuliinipumppua, enkä sitä saanut. Mä sain yksityispuolelta lähetteen pumpulle, ja kun mä menin yliopistolliseen keskussairaalaan, niin siellä lääkäri kysyi ensimmäisellä käynnillä, että miksi sä oikeastaan haluat pumpun, kun sulla on asiat niin hyvin. Mä totesin, että mun verensokeriarvoja voi vielä ehkä parantaa, ja toisekseen mulla on silmänpohjaongelmien lisäksi myös kivulias neuropatia, eli mulla on monta lisäsairautta jo. Ja mun mielestä mä ansaitsen sen pumpun tässä vaiheessa viimeistään. Tietenkin perheenjäsenä on ollut sit monenlaisissa tilanteissa mukana, että myös ambulanssia soittamassa joskus. Itse olen niin perheenjäsenenä niin usein törmännyt siis semmoiseen keskusteluun, että esimerkiksi pihistellään liuskoja. Äärettömän epäoikeudenmukaista, että sit joutuu taistelemaan itselleen riittävästi liuskoja tai oikeuden saada pumpun. 2 vuotta sitten tuli tämä kivulias neuropatia. Alkoi samaan aikaan, mulla oli olkapäätulehdus ja pari käden muuta tulehdusta. Mä olin siis kipeä joka puolelta kroppaa. Niin lääkäri sanoi, että hän ei voi lähettää mua tutkimuksiin, kun näillä ajat pyynnöt tulee bumerangina takaisin. Ainoa vaan, kun mä tuossa vuosi sitten siirryin tuonne aikuisten puolelle sieltä lastenklinikalta, niin ne mun paperit ei mennyt millään mennä eteenpäin. Mä olin vuoden siinä ilman sitä kontrollia. Kun mä soitin sinne, että mä en pysty kävelemään, mä oon 32-33-vuotias ja mä harkitsen rollaattorin ostamista, koska mä en pysty kipujen vuoksi kävelemään. Lopulta mä sain nopeammin ne tutkimukset, kun olisin muuten saanut. Vaikein tilanne oli kerran eräs puutarhamessuilla, kun tuli verenpainetta mitoittamaan ja sitten mitattiin verensokerikin siinä ja se oli todella se verensokeri 45. Ja siitä tilattiin sitten ambulanssi heti saman tien, koska ja hän sanoi, että kyllä on ollut vähän heikko olo. Eli jossain vaiheessa tällaiset henkilöt olivat teholla silloin aikoinansa, mutta että niinpä hän vaan käveli. Terveyskeskuslääkäri myöskin, kun hän viimein suostui 5 vuoden kipujen jälkeen aloittamaan mulle kipulääkityksen, niin hän määräsi mulle 2 väärää lääkettä, joitain neuropaattisen kipuun. Toinen ei toimi yksinkertaisesti ja toinen on väärä lääke, jota mulle ei olisi voinut muutenkaan antaa. Että mä sain ensimmäisen lääkkeen jälkeen sellaisen kipukohtauksen, etten voinut sitä käyttää. Eli ei ollut myöskään tietoa siitä, että miten voidaan auttaa.